Huomenta kaikille. Tehdään taas vähän videota postimerkeistä. Ja tänään olisi vuorossa saapuneen postin avaus, eli huutokaupasta huusin vähän merkkejä. Mulla aina menee vähän aloittain tuo mitä mistäkin, mitä kerällään. Eli mulla on nyt viime aikoina tosiaan ollut tää Ruotsin keräily aiheena. Ja sitä on tuossa täydentänyt, eli kohta toi kansio, mikä mulla tuossa on, niin se on kohta niin kuin käyty läpi. Ja sitten Ruotsin merkit alkaa olla niin, että kaikki on kansiossa mitä pitää. Mutta tänään tosiaan avataan yksi kirjekuori, eli tuossa löysin huutokaupasta muutaman merkin, mitä multa Suomen keräilystä puuttuu. Ja katsotaan tästä. Eli ensinnäkin hienot merkit on niin kuin kirjeessä. Leima ei ole ihan osunut niin kuin olisi pitänyt, eli 2 merkeistä on leimattu ja 1 on jäänyt leimaamatta. Tämä on aika yleinen ongelma Suomen postilla nykyisin. Mutta tässä ollaan nyt sitten, mitä tuli huudettua. Tässä on Punaisen Ristin yksi sarja. (1995) merkkejä. 1994 anteeksi. Eli hevosaiheisia. Hevosen eri käyttötarkoituksia ilmeisesti tässä kuvataan. Eli ihan ratsastusharrastusta, raviharrastusta ja sitten ihan maatöissä käytetty. Ja sitten siinä on jotain ruotsalaista leikettä vielä, mutta se ei tähän liity. Sitten tuli vihkoja. Ja näistä oikeastaan nyt, tämä oli yksi semmoinen huuto, minkä huusin. Ja se mitä multa puuttuu nyt sitten, eli tämä multa löytyy ennestään 1986 vuodelta. Arkkitehtuuria. Toinen samanlainen. Nämä menee suoraan takaisin myyntiin. Mutta tässä on se syy oikeastaan. Tämä koko sarja multa puuttuu näin niin kuin leimaamattomana. Ja nyt rupesin itse asiassa miettimään, että puuttuuko täältä jotakin. Mun pitääkin tarkistaa toi, vai onko se vain näin, että se kuuluu olla leikattuna. Ja sitten, niin tää oli itse asiassa kuvas postin toimintaa vuodelta 87. Sitten on Posti- ja telelaitos 350 vuotta. Siihen vähän, että miten eri tavoilla posti ja tieto liikkuu siellä viimeisenä, itse asiassa satelliititkin jopa että mukana. Mutta tämä on ihan mielenkiintoinen historiapläjäys. Tämäkin multa löytyy itse asiassa. Ja tämäkin multa löytyy. Eli täällä on suomalaisia lintuja vuodelta 1992. Punarintaa, västäräkkiä, tilhiä. Leimaamaton vihkonen. Mutta se toinen sitten mikä nyt oli, eli tämä oli se yksi mikä multa puuttu. Ja tämä oli se toinen. Mulla jotakin näistä merkeistä löytyy leimattuna, mutta tämä leimaamaton sarja multa puuttuu. Niin nyt se on sitten tämmöisenä vihkon muodossa 1995 ja on pöllö- ja tikkalintuja ja näin. Niin
tää pääsee sitten tuonne Suomi-kokoelmaan. Eli nyt sitten puuhastellaan myös vähän Suomi-kokoelman kanssa. Ja mulla on oikeastaan ollut tapana, mä käytän Lape 2012 vuoden vihkoa tai tätä kirjasta, niin mä tähän aina merkkaan. Eli nyt mennään tuonne 1995 kohtaan. Joo. Se oli varmaan vähän tuossa aikaisemmin. Missäs meidän pöllölinnut nyt sitten on? Täältä ne pitäisi. Tuolla on nuo kanat. 1993. Katoppas, eihän se sieltä voi löytyä. No niin, nyt ollaan oikealla sivulla. Ensinnäkin tuo 94 löytyi täältä. Eli tämä voin nyt sitten merkata tonne. Tää mä oon aina ruksin laittanut, onko mulla leimattu merkki tai leimaamaton merkki. Ja tänne mä nyt sit saan tuonne sarjan kohdalle laitettua ruksin, eli tuonne. Ja sitten pöllöjen kohdalla täällä sitten myöskin. Eli mulla siellä koko sarjasta löytyy tällä hetkellä leimaamattomana yksi koko merkki, niin täältä nyt sit saadaan koko automaattivihko merkattua leimaamattomaksi tonne. Tämä on yksi tapa. Mä käytän aika monessa muussa sähköistä katalogia, eli sinne merkkaan mitä muuta löytyy. Mutta Suomessa mä oon nyt sit päätynyt tähän ratkaisuun. Ja tää piisaa vallan mainiosti tää 2011, koska en mä näitä uusimpia oikeastaan ole kerännyt. Tällä hetkellä kansissa on kaikki 2013 vuoteen merkit asti laitettu tuonne, että mitä muuta löytyy. Tietysti kaikki nyssäköitä ja pussukoita, mitä ei ole käyty läpi, niin niitä täydennyksiä. Että aika pitkällä Suomen merkeissäkin ollaan menossa. No niin, tämmönen tällä kertaa. Sieltä on tulossa lisää huutoja mulle kyllä jossain vaiheessa. Käydään niitä sitten taas lisää läpi. Mutta nämä kaksi päätyy nämä kolme sarjaa nyt päätyy sitten tuonne mun keräilyyn. Ja nämä 4 muuta lähtee takas suoraan sitten myyntiin tai vaihtoon. Katsotaan mitä niille tehdään. Tämmönen video tällä kertaa. Kiitoksia, että seurasitte ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Moi!